Iino Partanen, miten teistä tuli säveltäjä? Sitä minä itse ihmettelen varmasti kaikista eniten, mitä kukaan. Minähän opin kyllä ihan pienenä nuotit, mutta en minkäänlaista teoriapohjaa minulla ei ole, että pystyn vain tekemään tämmöisiä pieniä melodioita. Ja nämä melodiat, mitä teen, niin en tarvitse mitään instrumenttia, vaan voin ne kirjoittaa suoraan paperille. Että tosiaan minulla ei ollut pienintäkään edellytyksiä olisi ollut säveltäjäksi, eikä kyllä musiikkarina olen kyllä ollut hyvinkin paljon. No tämähän osoittaa melkoista musikaalisuutta, että tosiaan pystytte kirjoittamaan suoraan nuottipaperille ilman mitään instrumenttia. Niin sitä se kai on. Esimerkiksi Kocinski kovasti sanoi, että minun sävellykseni on erittäin semmoista loogista, että hänkin on jopa ihmetellyt sitä, että en minkäänlaista soittokonetta käytä, kun sävellän. Mutta niin kuin sanottu, en itse soinnuta enkä sovita yhtään mitään. Mm-hmm. Entäpä teidän taustanne, onko se musiikillinen tai musikaalinen? No on minun enoni Martti Einola. Hänhän sävelsi heti 30-luvun heti alussa paljon tanssimusiikkia ja laulemia. Ja siihen aikaan hänen jopa tuli levyllekin semmoinen kuin Karnevalivalssi. Ja hän kirjoitti kaikki sanat ja melodiat itse ja sävelsi, mutta hän ei myöskään sovittanut eikä soinnuttanutkaan. Että minusta tuntuu, että hänen puoleltaan on tämä pieni musikaalisuus, mitä minussa on. Ja kuinka nuorena teistä tuli sitten soittaja? No minusta tuli soittaja ihan nuorena, että muistanko olin kai 3. luokalla kansakoulussa, niin jäin sitä varten luokallekin, kun osasin paremmin nuotit kuin kertotaulun. Missä päin maailmaa tämä tapahtui? Tapahtui Lauritsalassa. Muistanko, ihan pienenä kierrettiin iltamapaikoissa soittamassa. Minä soitin mandoliinia ja Tujusen Ville Myllykoskelta soitti viulua. Muuten tämä Tujusen Villen kanssa kävin kerran Myllykoskella. Ja silloin minulla oli suuri onni nähdä Valto Tynnilä. Olin silloin pikku poika, mutta muistan erittäin hyvin, kun Valto Tynnilä johti Myllykosken työväenyhdistyksen soittokuntaa. Painimatolla, kun istuin siinä, niin se oli kyllä ensimmäisen kerran suuri elämys, kun kuulin muistoja Pohjolasta. Ja Tynnilä oli ilmeisesti alansa hyvin taitava soittaja. Ja Tynnilä oli ilmiömäinen torvisoittokunnan johtaja ja samoin säveltäjä. Ja minä muistan, että kun minä kustansin semmoista nuottivihkoa, niin Valto Tynnilä lähetti minulle useita sävellyksiä. Siinä oli nimimerkkiä Walter Rae, Ola Allan ja semmoisia, että hän oli erittäin energinen ja pystyvä mies. Entäpä teidän oma elämänkaarenne, miten se sitten kulkeutuu sieltä Lauritsalan kansakoulun 3. luokalta? Niin, minähän nyt koko elämäni olen ollut edustajana. Minun myyntimiehenä olen toiminut nyt kohta 40 vuotta ja se ala oli minulle erittäin, erittäin mielenkiintoinen ja rakas. Sain siinä tosiaan matkustaa ympäri Suomea. Nyt viimeiset 20 vuotta sain edustaa Endexon Oy:tä Helsingissä, joka on edelleen muotialan tuonti- ja tukkuliike. Ja näiden vuosien aikana ajoin autoakin 1 300 000 kilometriä. Ja täytyy kiittäen muistella sitä, että ei pienintäkään kolaria tapahtunut, että olisin itse taikka toinen aiheuttanut koko ajan, mitä lähes 30 vuotta olen ajanut autoa, on mennyt ihan täysin bonuksin. Siis tämä ei mitenkään kehumissa, mutta suurella kiitollisuudella. Teistä ei kuitenkaan tullut sitten soittajaa, vaikka aloititte niinkin nuorena mandoliinin varressa. Niin, ei ollut mitään edellytyksiä sikäli, että se oli niin kuin, olisi pitänyt ehdottomasti päästä koulutukseen. Ja siellä Lauritsalassa päin siellä ei ollut minkäänlaisia, kun suurin osa soitti korvakuulosta. Että siinä ja se tavallaan tyydytti se tavallinen mandoliinin ja banjon soitto. Sitten soittelin hiukan viulua ja vähän saksofonia ja klarinettia ja rumpujakin naputtelin. Mikä näistä oli pääinstrumentti? No kyllä pääinstrumentti oli banjo siihen aikaan. Banjo se oli erittäin suosittu. Itse rakennettiin banjot ja hommattiin, kalvot haettiin Viipurista ja se oli kyllä hienoa aikaa. Ja sitten soitettiin sitä sen ajan jatsia. Joo, sen ajan jatsia. Ja pidettiin semmoisia pieniä naamiaisiakin. Minä muistan, kun minäkin olin värretty täysin neekeriksi pari kertaa, että likasin kaikki pesemät paidat moneen kertaan. No mites keikkaa tehtiin ja rahaa tuli tietysti.
No kyllä se oli, tietenkin se rahan tulo aika pientä siihen aikaan, mutta kyllä se oli sitä suurempi innostus oli kyllä se, että tuota. Ja sitten olen myöskin ollut paljon tekemisissä näiden suomalaisten huippumiesten kanssa, muun muassa Vili Westerinen oli minun oikein hyvä ystäväni, ja Malmsteinin veljekset, ja ennen kaikkea Aimo. Ja nyt on Veikko Tuomi, näistä nykyisistä. Veikko Tuomihan teki vanhan Vaahteran laulusta sen, mikä siitä tuli. Sehän oli Veikko Tuomin ensimmäisiä lauluja. Ja hän onnistui siinä niin äärettömän hyvin, että sehän meni myös oikein hyvin. Muistan, kun olin tämän nuotin antanut Veikko Tuomelle, enkä muistanut siitä pitkään aikaa. Ja sitten kerran olin Kemissä kauppamatkalla, ja sitten illalla kuulin, kun siellä soi radiossa, tuli vanhan Vaahteran laulu ja Tuomi laulo. Ajattelin, että tuohan on aika kivan tuntunen ja aika tuttukin, mutta en muistanut heti. Et sitten vähän myöhemmin muistin, että sehän on tosiaan se mun tekemä vanhan Vaahteran laulu. Mutta ensimmäinen tällainen menestyssävelmänne ja ensimmäinen yleensäkin julkaistu sävelmänne oli Kaunis on luoksesi kaipuu. Ja siihen olette niin ikään tehnyt myös tekstin, mikä on sinänsä harvinaista. Yleensähän varsinkin 30-luvulla tapahtui näin, että toinen teki sävellyksen ja toinen tekstin. Missä tämä tekstittämisinto juontaa alkunsa? Niin, me olemme tehneet ihan kaikkiin omiin sävellyksiin, myöskin sanat, ihan jokaiseen. Ja nämä syntyivät niin kuin samalla kertaa, sävel ja sanat, että niin kuin tämän kansalaisen kaipuun, niin se tuli niin nopeasti, että kun kerkesin vain kirjoittaa, että ihmettelen sitä kyllä. Ja nyt olen viime aikoina tehnyt laulelmia, mitkä on esimerkiksi Raita Karpolle omistin laulun. Siellä lauloi linnut toisin, mitä on nyt laulettu hyvin paljon. Samoin Pertin iltarukous, laulelma. Ja näitä on sovittanut Kotsinskin lisäksi nyt myöskin Ahti Sonninen. Hänhän sovitti näitä lauluja kaikille kuorosovituksina. Esimerkiksi sekakuoro, naiskuoro ja mieskuoro. Nyt olen onnellinen, että näitä kuorolauluja on aika hyvin ruvennut menemään. Tämä tuottaa minulle suurta tyydytystä, että olin erittäin kiitollinen. Te sävelette jatkuvasti uutta ohjelmista. No ihan nyt vasta pari kuukautta takaperin tein yhden kappaleen, semmoisen kuin Syntymäpäivälaulu, joka onnistuu kai aika hyvin. Vein sen jo Paavo Einiölle ja Jaakko Salolle, jotka siihen tuntuvat myöskin kovin kiinnostuneilta ja syksyn mittaan lupasivat palata asiaan. No entäpä, te olette tietysti päivätyöt jo jättänyt, te olette niin kuin oloneuvoksena. Niin, minähän palvelin, siis 35 vuotta olin myyntiedustajana, kaupparatsuna siis. Ja tästä ajasta palvelin Entekson Oy:tä, helsinkiläistä firmaa, 25 vuotta. Sen jälkeen, ennen kuin eläkkeelle pääsin, niin olin Suomen Syöpäliiton palveluksessa 23 vuotta, joka myös oli hyvin antoisaa ja kaunista aikaa. Entäpä sitten nämä soittopuuhat, koska tämä keikkailu on jäänyt, vieläkö te teette keikkaa? No ei, keikkailu jäi silloin, kun minä tulin tähän myyntimiestouhun ja jopa vähän ennenkin. Nimittäin se oli silloin alkoi tämä keikkailutaso ja musiikkitaso kohota niin paljon nopeasti eteenpäin, että tämmöinen keskinkertainen vielä siitä jonkun verran alespäinkin musiikkilahjoilla ja teorialla ja mulla omistettu, niin oli pakko lopettaa, taikka se ei siinä enää silloin pärjännyt. Te olette siinä mielessä kanssa poikkeuksellinen säveltäjä, että teillä ei ole kovin paljon loppujen ole sävellyksiä, mutta niistä on kuitenkin prosentuaalisesti aika suuri osa jäänyt tällä lailla ikivihreiksi. Minulla on kaiken kaikkiaan noin 45-50 sävellystä kaiken kaikkiaan. Ja näistä on tosiaan nyt 60% tullut ainakin levylle enempikin, ja niistä nyt on tosiaan tämän kansalaisen kaipuun kanssa parhaita on niin kuin vanha Vaahteran laulu, Takaisin paluu, Elä elämäsi hymyillen, Näkemin tähtisilmä ja monia muita. Ja nyt sitten näitä laulelmia, joista odotan tavallista enempi, että tarkoitan pitkällä tähtäimellä, että ne varmasti tulevat säilymään paljon paremmin kuin tämmöiset tanssimusiikki. Minkä arvelette syyksi siihen, että teidän sävellyksenne ovat menestyneet näin hyvin? No luulen, että niissä on tuommoinen yksinkertainen melodinen ja kaunis melodia, slaavilainen lähinnä ja hyvin paljon mollissa, mutta on joku siellä duurikappaleitakin. Ja se on ehkä siitä, että itsekin olen ja koitan olla hyvin tuommoinen elämänmyönteinen
ja tasapainoa yritän myöskin säilyttää elämässäni. Ja se on merkillinen, että useasti kun olen surullisella päällä, tulee iloista olen tehnyt iloisia kappaleita. Ja taas monta kertaa kovaankin surun keskellä olen tehnyt, nyt antaa se poikille, joo. Taas kun tuntuu, että kaikki on oikein hyvin ja mitä kaikki elämä kunnossa ja mitä parhaalla tuulella, niin silloin löytyy ne kaikkein surullisemmat kappaleet. Että sitä minä ihmettelen, että se on kyllä ihmeellinen puntari, mikä tässä on, minulla on tätä musiikkia johtanut. Tai ilmeisesti musiikki syntyy jonkunnäköisenä vastareaktiona sitten näihin omiin tunteisiin. No se on ihan oikein sanottu. Se on täydellinen vastareaktio näihin mun tunteisiini. Ja sitten mitä vielä haluaisin sanoa, että on äärettömän ihana tunne, jos saa pienen melodian ja laulun pätkän syntymään. Se on niin suuri tunne, että mitään muuta minä en tiedä sen veroista, että sitten kun sen itse soittaa ja kokeilee ja alkaa tuntua itsestä, että tästähän taisi tullakin oikein hyvää. Ja sitten kun sen huomaa, että siinä on onnistunut, niin se on aika suuri tyydytys, että mitä minä saa esimerkiksi työnteosta enkä mistään muualta tämmöistä tunnetta. Eino Partanen, te totesitte tuossa hieman aikaisemmin, että teillä syntyy sävelmä ja teksti samanaikaisesti. Toisin sanoen, te teette valmiin laulun. No miten tämä käytännössä tapahtuu? Nyt haluaisi olemaan hirveän vaikea muuttaa sitä, jos esimerkiksi melodia on paikalla, mutta teksti ei olekaan paikallaan, että saa sen klaffaamaan yhteen. Niin, sanoisin tähän, että minun kohdallani että laulujen teko on yksinomaan mielikuvituksen tuote. Ja jos se näin ei onnistu yhdellä kertaa, siis sanat sekä sävel, niin vielä vaikeampaa sitä sitten on ruveta parsimaan. Ainakin minä en pysty siihen, että kyllä se täytyy onnistua samalla kertaa. Että useasti kun aloitan ja kuvittelen tai aloitan säveltää, niin koitan keksiä sen idean, ajatuksen. Sitten alan rakentaa samalla kertaa säveltä sekä sanoja. Ja koitan kehittää. Ja musta tuntuu, että kun ne kehittää niin kuin käsi kädessä, niin silloin se onnistuu aika mukavasti. Esimerkiksi minun sanat ja sävel, niin ei ole tarvinnut kenenkään koskaan korjata, paitsi sota-aikuna tehty esimerkiksi takaisinpaluu, niin siinä oli vähän sodasta mainittu, se joutui muuttamaan, mutta ei koskaan mitään muuta tarvinnut muuttaa. Ja tiettikö te siis, teillä ensin syntyy jonkunnäköinen kokonaishahmotilma tästä ja sitten te rupeaisitte sitä niin kuin pala palalta jäsentelemään valmiiksi? Ei kokonaispalaa, mutta minä aloitan ihan tahdista, 4 tahtia, 8 tahtia. Sen rakennan valmiiksi myöskin sanoja myöten. Ja sitten siitä etenen taas 4-8 tahtia ja silloin kestää se kokonaisuus, kun se on näin pienissä puitteissa, kestää ehjänä ja parempana. Ja minullahan tosiaan on nämä sävellykset, nehän on yksinkertaisia ja tuommoisia pieniä laulunpätkiä, että mihinkään vaikeampiin tai suurempiin teoksiin ne missään nimessä pystyisikään. Enkä ole halunnut, enkä ajatellutkaan semmoista. Toisin sanoen, te koskaan ette tiedä ennen kuin laulu on sitten kokonaan valmis ja viimeinen piste siinä paperissa. Silloin vasta tiedätte, minkälainen laulusta tuli. No silloin vasta tiedän sen, kun seuraa, mitä se on. Näin maalikosta tämä tuntuu aika merkilliseltä ja vaatii ilmeisiä matemaatikon lahjoja. Oletteko hyvä matematiikassa? No en ole. No mikä näistä teidän lauluista ne on teille itsellenne kaikkein läheisin? No kyllä minulla on kaikkein läheisin on Pertin iltarukous, minkä tein pikkupojalleni, joka kuoli syöpään 6,5-vuotiaana. Ja kyllä se on kaikkein läheisin mulle se laulu. Niin, nimenomaan sekä tämän pojan kohtalon vuoksi. Pojan kohtalon vuoksi, hänen vuoksensa juuri. Ja tässä kävi vielä niin erikoinen sattuma, kun palasin pitkältä myyntimatkalta ja tunsin tämmöisen ennen kaikkea niiden sanojen melodian syntyvän ja tulin Joensuusta, ajelin Lappeenrantaa kohti ja pysäytin auton, kun tuumasin, että nyt on pakko kirjoittaa. Ja kirjoitin tämän laulun, siinä sain melko valmiiksi. Sitten huomasin ihmeeksi, että tämä oli tehty Tainionkosken kohdalla, siis sama paikka ihan kilometrin kahden päässä, missä olin syntynyt. Et se oli ihmeellinen, jälkeenpäin vasta tajusin, että mikä ihmeellinen sattuma se mahtoi olla, kun olin ajellut sentä satoja kilometriä sinäkin päivänä 200-300 kilometriä. Ja sitten juuri siihen paikkaan sitten pysäytin auton ja sitten jälkeenpäin muistin, että tämähän on se Tainionkosken Ruokolahden pitäjässä oleva paikka, missä kilometrin kahden päässä olin syntynyt. Tässä voisi puhua jostakin korkeamman voiman johdatuksesta ja vastaavasta. Niin, siitä voikin. Ja minähän uskon tavattoman paljon juuri johdatukseen ja korkeamman voimaan. Ja siitähän se onkin, että uskoisin, että sieltä minä ainakin olen ammentanut ja ammennan edelleenkin nämä melodiat, samoin nämä sanat, vaikka ne onkin useasti tämmöistä kevyyttä.
mutta olen kuitenkin kaikissa sanoissakin, niin samoin kuin sävellyksissä, pysynyt semmoisessa kevyessä, kauniissa, rakkaissa muistoissa, odotuksissa, kaipauksissa, kaikissa, ja etupäässä kiittänyt, yksinomaan kiittänyt, koittanut kiittää elämääni Luojan edessä. Mutta te ette kuitenkaan ole tehnyt erityisemmin paljon uskonnollista musiikkia. Kyllä mulla on tässä esimerkiksi tämä Rauhaa päälle maan, minkä myös Ahti Sonninen sovitti kaikille kuoroille. Se on täysin uskonnollinen musiikki. Samoin tämä Pertin iltarukous, sehän on myöskin uskonnollinen musiikki. Että kyllä minulla on, ja kotikirkkoni on ihan uusi, mutta et kyllä minä olen paljon, ja yritän ehkä nyt lähiaikoina, jos vielä lahjoja saan, niin tehdä enemminkin tämmöistä. Entäpä, Eino Partanen, minkälaista musiikista te itse pidätte? No minun ihan lempimusiikki on operetit, ihan vanhat operetit, mitä on suinkin ollut. Ne on minun ihan henkeen ja veren asti rakastan niitä, ja myöskin ajanvietemusiikkia, mutta ennen kaikkea kirkollista, uskonnollista, kevyttä ja myöskin arvokkaampaa musiikkia. Niistä pidän oikein erikoisen paljon. Onko teillä itsellänne ollut esikuvia säveltäjänä tai sanoittajana? No ei oikeastaan ollenkaan ole ollut. Että ihailin kovin, muistan silloin, kun aloitin soittaa, kun semmoisia nimiä oli kuin V. Tynnilä, Jäppilä, ketä niitä olikaan, niin ihailin ja ihmettelin kovin, että miten tuommoisia osaa syntyä tuommoisia sävellyksiä, tuommoisia ideoita tulla ihmisen päähän. Teidän sävellyksissänne, teidän kappaleissanne on hyvin huomattava merkitys myös tekstille. Harrastatteko runoutta? No en yhtään muuta, mutta mitä olen kirjoittanut näihin, vaan näihin sävellyksiini. Etten pienimmässäkään määrin ole runoillut. Että, ja muistan aina, kun minä ensimmäisen kappaleen tein, se oli Sirkustyttö, mihin eräs Tauno Hentunen teki sanat, ja minä yritin tehdä säveltä, niin me hävettiin niin paljon, että ei kellekään sitä näytettykään vissiin pitkään aikaan, että se tuntui niin hassulta, että miehinen mies tuommoinen siinä jäsen etenkään, niin rupeaa nyt kirjoittelemaan runoja tai säveltelemään. Sitten siitä se sitten vähän kerrassaan kuitenkin on jatkunut, ja nyt ei enää hävetä. Eino Partanen, te juuri tässä olette juhlineet tai juhlitte syntymäpäivää tällaisia pyöreitä vuosia ja olette ihaltavan hyvä kuntoinen vielä ikäännekin nähden, voidaan sanoa näin. Puhumattakaan siitä, että olette vanha muusikko, yleensä on muusikot ja rapistuvat tuossa 50. Onko teillä joku salaisuus siihen, pidättekö te kunnastanne huolta? No kyllä olen pitänyt aika tavalla, että paljon olen kesämökillä, kesät ja hiihtelen talvella ja intohimoinen harrastuksen on marjastaminen ja sienenkeruu. Että niihin vietän niin paljon kuin suinkin on mahdollista, niin vietän näissä harrastuksissa aikaani. Ja päivittäin kävelen kyllä, jos on vaan tilaisuutta, niin 3-6 tuntiin ihan joka päivä. Ja tämä ilmeisesti takaa sitten sen, että te aiotte vielä tässä hyvän aikaa eteenpäin tehdä näitä lauluja. Niin, jos saisi vähänkin, että olisi kysyntää, mutta minä en pysty tekemään niitä pöytälaatikkoja. Minä en ole tehnyt koskaan niitä pöytälaatikkoja, että jos joku kysyisi tai pyytäisi tai jonkun ideaan halusi, niin kyllä varmasti syntyisi. No toivottavasti joku tämän jälkeen pyytää ja kysyy ja muistaa ottaa yhteyttä. No toivotaan.